Moi vaan kaikille, se on Donitsi, kukas muukaan. Ja tänään aloitetaan sarjaa Pixel Guni, wuhuu! Sitten leikamukset. Tässä on pumppuhaulikko ja pistoli ja miekka. On aina alussa ja sniperi ja jotain vitsi valsiousta, mikä ampuu raketteja, en tiedä miten, mutta jotenkin se ampuu. Ja tää on tämmöstä, mä oon pelannut tätä jo aika kauan, mä esittelen teille nämä kaikki maat. Mut ei enää hypistä tässä, vaan mennä peliin. Satunnaiseen. Mennään. Tää on ihan kiva maa. Jos jotkut tiedätte Pixel Gunista jotain, niin nyt mä näytän Pixel Gunista jotain. Onpa kovalla. Ei, se on yhdellä polkulla. Kattokaa, mulla on joku... Sitten mulla on kengät, niin pystyy hypätä 2. Ai! Älä pulta! Aha, hau! Sinä sänkyn! Tää on hirveä korvamato sit silleen. Ja sit kun apua, päästäkää mut sinne ylös. Piu. Mene pois! Hieno. Joku kuoksi. No niin, mä pompin. Vai pomppisitte he? Ja tästä tulee aika lyhyt video, koska mulle tulee tänne vieraita, niin sit mä ehdin tehdä sen kummempia. Otetaan jetpackit ja lähdetään. Niin otetaan sitten polttopulloja. Lähdetään vähän kiittämään noita. Noin, sinne mennessä mä näytän vähän tätä pomppuhaulikkoa. Laitetaan tässä niinku... Ai. Hello! Surprise! Ai! Ei sattuu! Ettekö se tajuu? Okei, että... Ottakaa polttopullosta! Niin. Noin, sinne meni. Okei. Ja sinne meni joku toinenkin. Mikä siellä? Minua tulet ampumaan siitä. Headshot. Haha. Jaa. Sinä senkin lentäpä. Kakkaraa. Papparaleita piitti. Ai. Se tuli ite tulee. Ja sori, että mä en oo tehnyt videoita niin... Tai sori, että mä oon tehnyt videoita niin vähän. Koska mulla on ollut lenoja. Mut sit kesälomalla tulee videoita enemmän. Enää pari sekkaa tätä. Voisin ehkä ota siitä. Ai. Eikö se nyt snipera? Sut siitä. Noniin, tää loppuu. 5, 4, 3, 2, 1, nyt. Ai, ja nyt mä oon esitellyt tän. Tää on niinku tiimi vastaan tiimi. Okei, mä sain 20 XP:tä ja kaikkea siistiä. Tiimi vastaan tiimi. Sitten täällä on myös semmonen chesti. Mä näytän sen teille ennen kuin mä lopetan. Ja
niinku mä joudun tehdä tästä näin lyhyen. Tämä nyt ostin. Tän tarvii 25, että voi saada jotain täältä näitä. Tämmösiä. Tuo mä halusin. Mitä tää kakku? Jaas. Mutta se olisi niinku niin, että kyllä mä ehdin vähän teille vielä näyttää. En mä niin inhottava ihminen voi. No, okei, voi mä olla inhottava ihminen, koska mulla on nyt kiire mennä. Tai no, ei oo kiire, mutta voisi jo lopetella, koska mulla on tulossa ne jarat, kuten mä sanoin. Joten niinku se olisi Donitsi sanoo heippa. Ja ei sanokaan vielä heippa. Muistakaa tilata mun kanava, jos tykkäätte musta. Jos ette tykkää, niin älkää tilatko. Mutta miten järkeä teillä on sit katsoa näitä videoita, ja jos te ette tykkää. Aivan sama, tilatkaa kanavaa tai laittakaa